No niin, heti kun kameran sammuttaa, niin sitten sitä kalaa ottaa. No. On rauhallinen kohta, niin siinä ne kalat on. Niinpä niin. Siinä oli kala, tossa koi. No niin, nyt otti siinä, missä oli se ärräkkäämpi tärppi. No niin, siitä otti. Sieltä pamautti. Todi, ja se on hyvää päivää taas täältä. Joo, ja lähdetään salamalla liikenteeseen ja vaihtaa sitten tuossa spintupeakin. Sitten ronkittaa tuota penkkaa tuosta. Mut joo, katsotaan, että olisiko tuolla kirjeä parkissa. Sen mä tiedän valmiiksi, että heiniähän siinä on. Että ainakin niitä tulee. Saman tien niissä heinissä. Mitä minä sanon? Mutta joo, ehkä siellä olisi kalaakin. Jossain kohin. Tai ehkä ei. Mutta ainakin sitä heinää se otti saman tien. Hyvin tietää, että siellä sitä on, mutta sinne se riittää vaan viskata. Oh, joo. No, sitten keppi siitä. Lähdetään vähän tuohon alemmas. Siitä se kala nappaa. Ehkä jonain päivänä. No niin, siinä oli. Oli siellä kaifari. Oli ihan selvä kaifari. Uutta uitto. Heitto kohteeseen. Sillä toista sitten ollutkaan. Vai vai. No niin. Heti kun kameran sammuttaa, niin sitten sitä kalaa ottaa. No. Mutta nää on aina. Kun koetat sen tätä kovan virran läpi saada. Ja se yleensä karkaa. Missä se tulee, kun tossakin on niitä oksia tossa rantapenkalla, niin äkkiä niihin takertuu. No, sieltä tuli semmonen kaifari. No, kokeillaan tästä suunnasta ronkkia. Eikö mukaan ole toista kaifaria? Aivan varmasti. On rauhallinen kohta, niin siinä ne kalat on. Niinpä niin. Siinä oli kala, tossa koi. Niin, nyt on sitten vähän kovempi virta jo. Tulee tänne reunaan. Tossakin rantapenkan luona oli se joku oksa silloin, kun jäi kerran kalaa kiinni. Karkutuskala, sanokaa mun sanon. Tule. Noin. Siitä semmonen. Tuli, laitettiin kelta-oranssi spintupe. Arktikki. Tuo on tarpeeksi räikeä. Joo, tässä mä kävin eilen perhoa heittämässä, mutta
Joo, siitä nappas kirje. Luulin eka, että se on joku oksa. Mutta joo, karkuutushan siinä sitten pyjäs käymään. On jo monta karkuutusta, niin perhovermeellä. Ei nyt oo minun tuuri. Sillä vermeellä kyllä, että pitää varmaan ruveta koneongelavaa onkin mä. No joo, joopa joo. Siinä oli kala. Kyllä se vielä sitä tulee. Mut joo, tämä reissu nyt vielä koneongella. Sitten menen perhovermellä niin pitkä, että sitä tulee se kauden ensimmäinen perhokala. Mut joo, tossa oli kala. Katsotaan tätä uudestaan. No, tökkäs. Tämä on varmaan se eilinen kaifari. No niin, siitä otti. Sieltä pamautti. Ja irti. Irti pamautti itteensä. Joo, oli siellä kaifari oli. No niin. Nyt otti siinä, missä oli se ärräkkäämpi tärppi. Uudestaan. Noi, ja irti. Näin kävi eilenkin, kun rupesin kääntymään haaville. Oi voi. Joo niin, tultiin tälle. Mitenköhän on? Kestääkö noin jäätös, et sattuu joku kala tulemaan? Saadaan jotenkin ihmeellä se tuota ylös nostettu. Ka menee jätiin. Heinää siellä vaan. Sitä pääsi. No niin, sieltä ettään perältä iski kalaa. Heitin tonne, minkä lähti. Siellä oli. Siellä tuolla kovassa virrassa. No. Tää on vähän. Näyttää kohtalokkaalta. Mistä me sitä saatais koukattua ylös, ettei olla itse tuolla joessa. Noin. Siihen iski spintupeen sieltä. Semmonen kaifari. Kameran sammutin, sitten sitä otti kaifarin, mutta nyt on kyllä kovaa virta. Tuskin tulee ylös. Nyt se vielä lähtee tuonne. Nyt on pakko vetää raasti vaan. Oh. Tää peli on hävitty. Ei nää. Nyt ollaan jossain jumissa. Lähdään uimaan sinne virtaan päin. Oi voi. Nyt ei ajatako laskea vähän siimaa. Se sitä jostain irtos, en tiedä missä se on. Onko enää missä? Ajatakaan aloita vastaan. Nyt on siellä jotain. Joku keppi nyt. Oi voi. On se siellä vielä, mutta se on tuolla mutkan takana jossa. Ei todellakaan näin. Voi närhen, sanonko mitkä. Tiedätte kyllä. Ei. Tuohon kun ei päästä millään tuohon.
tosta kyllä tippuu jokeen. Nyt meni kyllä semmoiseksi säätämiseksi, että oksat pois. Siima tuota nyt edes. Nyt se kala ei ole enää siellä. Joopa se ei ole. Joo, oli säädöt. Eikö on se siellä? Mitä ihme? Tää on kyllä semmonen säätö, että oho ja huhu. Nyt ollaan kiinni haavissa. Ei ne. No mutta joo, sieltä tuli semmonen kaifari. Voi voi. Joo joo, tämmöstä tää on aina. Hirveetä säätämistä. Niinpä niin. No niin, ei siitä sen enää. Karkutuksia oli tärppejä, oli vaikka kuinka ja paljon, että on siellä paljon kalaa. Ja nyt on pääsiäisviikko, niin tulkaa pääsiäispyhinä niin kalaan, että kyllä siellä kalaa on. Ja sitten jos menette tuolle vastarannalle, niin älkää kulkeko tuota toisten tonttien läpi pihaamaiden kautta, vaikka tulkaa tuota noinikkaasti sitä peltotietä pitkin. Ei pääse kukaan sanomaan sitten. Ja niin poispäin, eikä siitä sen enempää. Ja sitten varokaa täällä, kun on nämä penkat tämmösiä sitten. Että ei joudu tonne jokeen. Mut joo, kalaa siellä on. Ja sitä rataa, mutta ei mitään. Mä lähden seuraavan kerran perhovermelle taas taimenta etsimään. Niitä näkyy tulla jossain olevani. Iskivätkin, mutta ei tarttunut. Mut ei siitäkään sen enempää. Palataan sitten jonkun videon merkeissä. Mä laitan nyt tämän videon jälkeen sitten tulemaan niitä pari edellistä reissua, että tämä nyt oli vaan tähän pääsiäisviikkoon sitten, että kyllä siellä kalaa on. Mutta joo, ei mitään, palaan sitten kun palaan laittaa näihin kuvia tunnelmiin. Se on sieltä otti joku aivan jäätävä mörkö. Oikeesti. Mikä tämä on? Nyt ei oo pieni kala kyllä. Ja oikeesti. Lähti saman tien alas.